Se on taas tiistai-ilta, rakkaat katsojat, ja te seuraatte Donington Parkin suoraa aika jo lähetystä. Tämähän on siis Trelletnet kausi 6 ja GP79 on sarjan nimi. Tosiaan aikajat on käynnissä. Ensimmäisenä tällä hetkellä on Jaakko Mikkonen ja toisena Jarkko Rissanen, mutta ennen kuin lähdetään sen enempään puimaan näitä tuloksia, otetaan tuo selostuskollega Jani Jermeli-Sinkkonen lähetykseen mukaan. Morjens! Juu, morjens vaan Jonkki ja terve kaikille katsojille. Niin, meillä on ohjelmassa sellaista, että Jermu kertoo meille tiimin pisteet, eivät vaan kuljettajien MM-pisteet. Kyllä vain. Elikkä tällä hetkellä viiden kisan jälkeen kärjessä on Jaakko Mikkonen Puttepossu Racingista. Toisena on Jarmo Vasama ja kolmantena Hannu Etupaltta. Tämä kärkikolmikko on vain 6 pisteen sisällä. Sitten neljäntenä on Jarkko Rissanen. Viidentenä Kalle Parviainen, kuudentena Jussi Senbom, seitsemäntenä Antti Kasanen, kahdeksantena Simo Kastel ja sitten yhdeksäntenä Markku Annala, kymmenentenä on Mikko Rissanen, 11 on Tane Mikkonen, 12 on Veijo Lahtinen tasapisteissä Teemu Lappalaisen kanssa, 14 on Sami Liikanen, 15 Tuomas Koskela, 16 Timo Peltola. Ja sitten 17 on Tapio Ala, ja hänen kanssaan tasapisteissä ovat Antti Latomäki ja Antti Rasi. Heidän jälkeen sitten 20. on Janne Isotalo, 21. on Turo Kiiski, 22. on Antti Kuusimäki tasapisteissä Kari Järvisen kanssa. Ja häntä päätä pitää Juha Mikkola, joka on lopettanut ajelut. Ja sitten Jonkki kertoo tallipisteet. Tallipuolella tilanne on seuraavanlainen, eli ykkösenä kilpailukollektiivi Mursu, 121 pojoo, toisena Puttepossu Racing, sitten tulee Parviainen Lahtinen Online Racing, Kellarihumppa, Team Flames, Hajai Motorsports, Pororosso, Eagle Racing, joka pitää jaettua sijaa Overdriven ja Suomi Finland Racingin kanssa. 11 Mayhem Racing, 12 Ratakiska Racing, 13 Reijo Ford, jolla siis tänään Reijo Fordin riveissä online-debyyttiin se tekee Stefan Ojanen, joka ei ole siis ajanut trelleissä eikä ole muissakaan sarjoissa koskaan esiintynyt. Aha. Nyt, arvoisat katsojat, näyttää siltä, että meillä on teknisiä ongelmia. Jäämme mielenkiinnolla seuraamaan tilannetta, että mitä tässä nyt tapahtuu sitten seuraavaksi. Mutta onko meillä jonkin joka tapauksessa aikajojen tilanne tässä vaiheessa ilmoilla, jos me vaikka se pyöräytettäisiin pihalle? Niin. Kyllä toi näyttäisi, että niinku tulokset olisi vahvistettu, mutta mä en tiedä missä kohtaa tuo kaatui tuo serveri, että oliko siellä jollain vielä aikakierros kesken. Mun mielestä tässä nyt jotain jonkun sortin päivitystä näkyy tuossa listassa, mutta lueskellaan nyt sen mukaan, mitä tiedetään. Eli paalupaikalla siis tänään Jaakko Mikkonen McLaren M29-autollansa, kakkosruudussa Jussi Senbom 40 Mikkosta perässä. Sitten on Kalle Parviainen, Jarmo Vasama, Turo Kiiski. Hetkinen, musta tuntuu, että tää meidän lista ei nyt kyllä ole lähellekään totuuden mukana. Nimittäin siellä on kuljettajat hieman oudolla numeroilla. Siellä on 1, 3, 4, 7, 9. Eli sieltä puuttuu 2, 5 ja 6 ja 8 ja muut. Eipä lueskella vielä näitä. Joo, koska mulla on tossa toi R-Factorin live auki ja sen mukaan kakkosena olisi Jarkko Rissanen. Tuollaiset apauttia rallaan 4000 osaa Jaakko Mikkosta perässä.
mutta ilmeisesti tässä nyt kun porukkaa putosi servulta, niin tuo R-Factorin oma tulostilanne tietenkään ei näytä totuutta. Joo, meikäläinen siitä lueskeli, ja se nyt ei tosiaan näyttänyt sitä aivan. No mutta mulla on tässä koko liuska. Jos vetäsit sen siitä, kuule viskipasso äänellesi. No minähän vedän sen tästä viskipasso äänellä, eli kuten Jonkki aikaisemmin sanokin, niin ykkösenä on Jaakko Mikkonen ajalla 1.21.4, ja tosiaan Jarkko Rissanen jäi hänestä vain ton 0.004. Ja sitten heidän jälkeen kolmantena on Jussi Senbom, neljäntenä Kalle Parviainen, viidentenä Hannu Etupaltta, kuudentena Markku Annola, seitsemäntenä Jarmo Vasama, kahdeksantena Tapio Ala, yhdeksäntenä Tura Kiiski, kymmenentenä Tane Mikkonen, ja sitten tosiaan on tämä debyyttikaveri, eli Stefan Ojanen on hienosti siellä 11. Sitten 12 on Mikko Rissanen, 13 Veijo Lahtinen, 14 on vanha konkari Kari Järvinen, 15 on Timo Peltola, 16 on Jesper Räisänen, 17 on Teemu Lappalainen, 18 on Jani Korpela, 19 on Tuomas Koskela, 20 Antti Kuusimäki ja 21 on sitten Antti Latomäki. Varsin kunnioitettava suoritus tuo 11, vaan onhan siinä, siis meinaan tuo meidän uusilo Stefan Ojanen 11, mutta onhan hänellä kuitenkin tuo sarjan kuvatasoisin autokin käytössä, ettei se mikään maailmaa järisyttävä homma ole, mutta kuitenkin ensimmäinen online-esiintyminen koko maailmassa yksin oikeudella Trillet netillä, ja ihan kunnioitettava suoritus kuitenkin. Kyllä, komea suoritus kyllä, ja toivottavasti kisa sujuu hyvin hänen osaltaan myös. Mutta kun katsotaan noita aikaisempien kisojen tuloksia, niin jälleen kerran Jaakko Mikkonen on näyttänyt muille kaapin paikan. Että aika vakuuttavaa työt. Nyt odotellaan sitten kiivaasti tietoa siitä, miten tästä eteenpäin jatketaan, koska ilmeisesti kellään ei nyt tunnu olevan kunnollista suunnitelmaa, että mitenkäs homma saadaan toimimaan, nimittäin siellä ei nyt kuskeja kauheasti ole tuolla serverillä. No, mutta me voidaan tässä sitten sillä aikaa vaikka spekuloida näitä autovalintojakin. Niin. Siellä on paljon McLarenia ja taas kuten yleensä on totuttu ja rellua ei taida olla muuta kuin yhdellä nimittäin Eagle Racing on ottanut Renaultin RS12 kulkupelikseen. Joo, aika McLaren-voittoista näyttää olevan tuo lista. Ja kovasti siellä oli aikaisemmin puhettakin tuosta, että kun tuo McLaren M29 on kohtuullisen halpa auto, kuitenkin noin hyvä tasoiseksi ja muutenkin hyvä ajaa, niin että kun kaikki eilee sillä nykyään vaan. Reilusti yli puolet gridistä on McLareneita, eli kovin punavalkoinen kilpailu tullaan tänään näkemään. Niin ja kun muistellaan viime kautta, niin silloin puolestaan jonkin verran noissa kisossa niin oli enemmistönä toi Wolffi. Että nyt ilmeisesti tämän kauden krediittipainotus on mennyt vähän siihen suuntaan, että noilla McLarenin M29:llä saa parasta jälkeä pistemäärään nähden.
Nyt alkaa tilanne näyttää vähän valoisammalta tuon kilpailun toteutumisen suhteen. Siellä on ilmeisesti muutamaan vaille kaikki kuljettajat taas serverillä Varmupisessiossa ja kukaan ei nyt näytä olevan rataa kiertämässä. No Antti Latomäki lähti juuri kun sanoin. Sitten pikkuhiljaa muutkin lähtevät niin sinne. Neljä puuttuu listasta. Korjaa nyt kaksi. Kyllähän me tää saadaan kilpailu ihan mallikkaasti vietyä näköjään läpi, eli nyt sitten uusia kaatumisia nähdä. Ahaa. Sillä aika ja tuloksella, jonka sä Jarmo vielä vähän aikaa sitten luettelit, ei ole tällä hetkellä yhtään mitään merkitystä, nimittäin aikajon tulokset katosivat bittiavaruuteen tuossa kaatumisen yhteydessä ja näyttää siltä, että sitä ei saa palautettua. Elikkä nyt mennään sitten aivan summittaisella järjestyksellä, joka tällä hetkellä näyttää siltä, että Kalle Parviainen olisi ehkä ei niin ansaitusti tuossa paalupaikalla ja toisena sitten Jarmo Vasama, Mikko Rissanen, Veijo Lahtinen, Timo Peltola ja näin poispäin. Huhhuh, tää näyttää aika mielenkiintoiselta. Esimerkiksi Jarkko Rissanen, joka oikeasti oli aika jossa toinen, niin lähtee sitten näillä näkymin sijalta 18. Eli joo, ja tulee mielenkiintoista ajettavaa. Kyllä, ja oikeutettu paalumies Jaakko Mikkonen on 13. Että hip hei ja helle tunteet. Siellä on sitten Stefan Ojanen tämän säädöksen ansiosta menettänyt 3 sijoitusta ja Jesper Räisänen on 6. Elikkä ensimmäistä kautta on trelleissä oleva Jesper Niksi Räisänen on 6. ruudussa tällä hetkellä ja sieltä tullaan varmasti näkemään erittäin mielenkiintoinen kisan alku. Niin, no tilanne on nyt mikä on ja näillä mennään. Saa nyt nähdä mitä sitten tapahtuu, että kunhan nyt pojat ei ainakaan hirveästi kolaroittis kisan aikana. Joo, yllättävän vähän siellä kuljettajat kuitenkaan kritisoivat tätä järjestelyä, että ilmeisesti siellä on valtaosalla sitten kääntynyt edukkaaksi tuo mitä nyt tuossa nähtiin. Niin sanoppas jonkin muuten, että meneekö nää oikeesti nyt sitten silleen, että ton saapumisjärjestyksen mukaan menis noi paikat. Ettei tällä lämmittelyajolla nyt on mitään tekemistä sitten noiden sijoitusten kanssa. Mielestäni tilanne on se, että lämmittelyajolla ei ole minkäänlaista merkitystä, vaikka aikaajua ei nyt ole niin sanotusti ajettukaan. Että kai se menee sillä ton saapumisjärjestyksen mukaan, että kukaan servulle tullut kaatumisen jälkeen nopeiten takas on sitten parhaassa asemassa. Eli silloin kilpautuillessa nopein on nopein. Olin juuri tulossa siihen, että eikä kilpautuillessa aina ole se idea, että nopein on ykkösenä ja Kalle osasi nyt hyödyntää tämän sorttisen nopeuden ja on siellä paalupaikalla. Katsotaan nyt sitten, kun kilpailu todellisuudessa lähtee käyntiin, että onko se sitten se saapumisjärjestys vai se warm-upin järjestys, mutta luulisin, että se on se saapumisjärjestys. Mutta joka tapauksessa jälkispekulaatiolta ei varmaan vältytä millään tavalla tässäkään tilanteessa. Juu,
mehän emme siitä piittaa. Tai siis, sehän on hyvä vain, että jos vähän spekulaatioita syntyy, niin... Kyllä vain. Ja näin sitten varmuppi on päättynyt ja 37 kerroksen kilpailu starttaa noin puolen minuutin kuluttua. Lämppärikierros tarkoitan. Ahaa, nyt meillä on sitten lähtöjärjestys tuon varmuupin mukainen ilmeisesti. Jarkko Rissanen ykkösenä, Jussi Senpom kakkosena, Kalle Parvinen kolmantena, Hannu Etupautta neljäntenä. Vai onko tämä nyt sitten Warmapin tulos, vai onko tämä joku uudelleen arvottu vaikka pingin mukaan? En tiedä, mutta nyt näyttää vielä huonommalta Jaakko Mikkoselle, joka on 20. Voi Venäjä, ykkössijaa. Kyllä nyt lyödään lyötyä aika, niin aikaa joiden nopeinta miestä lyödään nyt oikein kovalla kädellä sitten, että tästä tulee Mikkoselle vielä pitkä päivä. Ja siellä on sitten, otetaan muutama poiminta tästä uudesta lähtöjärjestyksestä, eli Stefan Ojanen nousi nyt sitten Roppakaupalla ylöspäin, eli on 9. ja äsken hehkuteltu Jesper Räisinen on 14. ja oikeastaan mäpä voisin lukaista tämän koko lähtöjärjestyksen läpi, kun tässä nyt kerran näin radikaalisti taas tämä muuttuu. Eli kärjestä perällä järjestys on tämä. Jarkko Rissanen, Jussi Senpom, Kalle Parviainen, Hannu Etupaltta, Markku Annala, Jarmo Vasama, Tapio Ala, Tane Mikkonen, Stefan Ojanen, Mikko Rissanen, Reijo Lahtinen, Kari Järvinen, Timo Peltola, Jesper Räisenen, Teemu Lappalainen, Jani Korpela, Tuomas Koskela, Antti Kuusimäki, Antti Latomäki, Jaakko Mikkonen ja Turo Kiiski. Hivenen kyllä mietityttää, että onko tässä nyt ehkä... Olisiko sittenkin ollut syytä miettiä jonkun sortin toisenlaista menettelyä, vaikka yhden kerroksen aikaa jotain. Niin, silloin olisi joutunut käynnistämään koko homman uusiksi, mutta tämä on nyt sitten ilmeisesti tämä hetkinen päätös ja näin mennään. Pikkuhiljaa rupeaa viimeisten kuljettajat olemaan omissa ruudukoissaan ja odotellaan sitten lähtövaloja. Ja näin Jarkko Rissanen ottaa hyvän lähtön, Senpom ei niin kauhean hyvää lähtöä, mutta siellä sitten peremmällä Hannu Etupautta ohittaa Kalle Parviaisen, joka kuitenkin taitaa sisälinjan pitää ja oman sijoituksensa sen myötä. Etupautta 4., Annala 5., Jarmo Vasama 6., Tane Mikkonen 7., siellä sitten Stefan Ojanen ja Tapio Ala keskemmällä kamppailevat toisiaan vastaan, Stefan taitaa pidemmän korren tuosta vetää. Suht siisti lähtö, ei yhtään koloria tapahtunut tuossa alussa. Huolimatta siitä, että kuitenkin nyt pakka on sekoittunut ton servo-ongelmien takia. Siellä sitten Jani Korpela lähti muuten varikolta, ei kerennyt varsinaiseen lähtöön näköjensä. Ja Veijo Lahtinen on spinnannut. Ja Tuomas Koskela siellä on hiekoilla, hän on osunut seinään asti. Ja tuleeko nyt keskeytys Koskelalle? Ei ainakaan vielä näitä tulevan. Eli sinne Veijo Lahtinen spinnasi edessä ja sitten Koskela joutui jarruttaa näkillisesti ja Kari Järvinen osui hänen peräänsä ja sitten Koskela ajautui siitä seinään. Siellä sitten Mikko Rissanen lähtee ohittamaan Jesper Räisestä, jolle meni ulostulo tuolla hieman pipariksi, ja Mikko Rissanen kuittaa tästä ohitse. Siellähän on, ahaa, Stefan Ojanen käynyt pihalla, otetaanpa Stefan Ojasesta
Hetkinen, replay. Tässä siellä on Stefulla käynyt. Jaa, mä taisin muuten katsoa replayta, eli tein jermut. Minähän sekoilen tässä oikein urakalla itsekin. Ei ku hetkinen. Joo, kyllä. Nyt replayta katselen. Siellä tosiaan käytiin pikkasen penkereen puolella, mutta se ei sitten kauheasti dramatiikkaa synnyttänyt. Siellä on sitten Jesper Räisänen todella hätää kärsimässä. Siellä on Kari Järvinen ja Jaakko Mikkonen aivan tuntumalla. Ja siinä sitten Jaakko Mikkonen yrittää ohitusta, mutta niinpä yrittää Kari Järvinenkin ottaa sisään linjan tuohon. Ja Mikkonen ei sitten Kari Järvisestä ohitse päässä. Siellä vetää Stefan Ojanen pihalle ja siitä koko joukkoa vetää sitten ohitse. Paljon on tapahtumia tällä hetkellä, varsinkin tuo neulan silmä tuntuu olevan suuri dramatiikan aiheuttaja. Siinä taas sijoitukset muuttuvat kovasti ja Järvinen putoaa roppakaupalla taaksepäin. Ja siellä on sitten osuma Tane Mikkonen ja Turo Kiiski. Otetaanpa Tane Mikkosesta replay. Kiiski näytti ajautuvan Mikkosen kylkeen. Eli Tane Mikkonen tulee kohti viimeistä mutkaa replayssä ja Stefan Ojanen tulee siihen. Kiiski menettää jarrutuksessa ajautuu siinä Tane Mikkosen kylkeä, siinä molemmat jäävät sitten paikoilleen hetkeksi aikaa ihmettelemään. Pääsevät kuitenkin jatkamaan matkaansa, mutta Tane Mikkonen on sittemmin keskeyttänyt. Ihan ok nousu ollut tuolta Jaakko Mikkoselta, joka lähti siis toiseksi viimeisestä ruudusta, joka taisi sitten olla viimeinen ruutu, koska Korpela lähti varikolta, mutta noin 11 sijoitusta on tässä tullut kahden kierroksen aikana nousta, ja Tapioala on sitten seinässä. Mitäs Tapioalalle on käynyt? Katsotaanpa hänestäkin nyt sitten replay. Shikanissa Tapioala osui ensin Rissasen vai kumpaan se oli, oliko siinä Annalla vai kumpaan siinä oli, ja sitten siitä Kaiteeseen suoraan. Joo, Mikko Rissasen osuu Tapioala ja siitä menettää sitten hallinnon ja näyttäisi kuitenkin jatkavan. Tuleeko varikolle? Ja Tane Mikkonen on jättänyt leikin kesken, eli hän on kilpailu ensimmäinen keskeyttäjä virallisissa tilastoissa. Jees, Tapioala tulee varikolle, katsotaan mitä siinä tehdään, tuleeko No, enpä nyt näe mitä siinä tehdään, mutta luultavasti korjataan ja otetaan mies takaisin radalle sitten. Kärjessä tilanne on jotakuinkin ennallaan. Siellä on Jarkko Rissanen ykkösenä, Jussi Sempun edelleen kakkosena, Kalle Parvenin kolmantena. Ja siinä on etupalta hieman tarjonnut Kallelle peilin täyttä, mutta ei ole varsinaista ohitusyritystä tehnyt. Siellä on muuten sitten Vasama ja etupalta tallikumppanit erittäin kovassa kamppailussa siellä. Niin piti vaan noita väliaikoja sanoa sen verran, että kärkiviisikko on selvästi ruvennut erottua muusta joukosta, että viisi ensimmäistä on tuolla sen pyöreän 5 sekunnin sisällä, ja siitä onkin sitten jo semmoinen reilu 6 sekunnin harppaus Jarmo Vasamasta Markku Annalaa, joka on siellä 6. Kovasti näyttää tilanne siltä, että Jarmo Vasamalla on tällä hetkellä huomattavasti enemmän kulkua, ja uskoisin, että ohitus tullaan jossain vaiheessa
tai jos ei ohitusta, niin ohitusyritys ainakin tullaan näkemään etupaltaista. Tuolla radan alkupuoliskolla alamäkeen surffaillessa vasama oli aivan etupaltan kontissa kiinni ja etupaltta ei pystynyt millään lailla vastaamaan vasaman vauhtiin, mutta ei päässyt vasama siinä kuitenkaan ohi, se on suhteellisen vaikea se ensimmäinen kolmannes tuosta radasta. Niin ja nyt Tapio Alakin on jättänyt leikin kesken, eli hän liittyy sitten Tani Vikkosen kanssa keskeyttäneiden listaan. Siellä ei sitten varikolla saatu Tapiolle ilmeisesti riittävästi autoa korjattua, että olisi kannattanut kilpailua enää jatkaa. Tällä radallahan noita ohituspaikkoja on suhteellisen vähän, että tarvii tulla aika isoja eroja auton kautta kuljettajien välille tai isoja virheitä, että päästäisi helposti ohituspaikkoihin, koska tässä on niin hirveän nopeita mutkia suurin osa tällä radalla. Ohituspaikoista puheen ollen siellä on Jarmo Vasama taas etupaltan kontissa kiinni ja uskoisin, että kohta puoliin nähdään etupaltalta virhe. Tai... ja Vasama tulee rinnalle tähän sikaniin, mutta ei pääse kuitenkaan aivan riittävästi edelleen, että pystyisi ohitusta yrittämään siinä. Samoin Jaakko Mikkonen on nyt siellä 7, johon aivan Markku Annalan perässä kiinni. Ja lähteekö jo neulan silmässä hakemaan ohitusta kyllä vain? Kyllä, Jaakko Mikkonen ohittaa Markku Annalan tuolla neulan silmässä aivan radan loppuosassa. Jaakko Mikkonen on kovaa nousua tehnyt tässä kilpailun alkupuoliskolla tosiaan viimeisestä lähtöruudusta ja nyt tällä hetkellä 7. jo. Siellä on varmasti todella paljon kiukkua miehen sisällä, kun paalupaikka vaihtui viimeiseen ruutuun ja varmasti sitten tullaan näkemään erittäin aggressiivisia ohitusyrityksiä Jaakko Mikkoselta, joista tähän mennessä jokainen on onnistunut. Taas on sitten Vasama etupaltan peesissään. Lähtee jälleen sikanin tullessa hakemaan ohitusta, mutta ei millään. Etupalta kuitenkin pystyy tuolla lyhyellä suoran pätkällä pitämään oman linjansa niin hyvin, että Vasama ei pääse imunkaan kautta ohitusta yrittämään kovin vakavissaan. Ja sitten Stefan Ojanen menee Mikko Rissasen rinnalle, osuu siinä hieman neulan silmässä ja ei kuitenkaan ohitusta syntynyt. Siinä oli erittäin lähellä, että uusi kuljettaja Stefan Ojanen olisi Mikko Rissasta ohitse päässyt. Siellä on Kari Järvinen sitten samassa sopassa mukana ja odottaa näiltä kahdelta herrasmieheltä virhettä, että pääsisi omaa sijoitusta kohentamaan. Sijat ovat siis 8, 9 ja 10. Kun vielä hetki sitten etupaltta painosti Kalle Parviaista, niin se on nyt sitten kääntynyt ihan päälailleen tuo tilanne ja etupaltta on todella hätää kärsimässä tallikaveriansa vastaan. No joo, Hannu joutuu peittelemään sinne nyt jonkun verran Jarmoa ja samalla Parviainen pääsee karkuun edessä.
katsoa noita aikoja, niin Jarkko Rissanen on selvästi radan nopein mies ajalla 1.23.5 ja sitten siitä seuraavaksi nopein. Viimeisimmällä kierroksellaan on ollut Jussi Senbom, joka on toisena ajalla 1.24.0. Elikkä noin puoli sekuntia per kierros ajaa kovempaa Jarkko Rissanen tuolla kärkisijoilla. Kovaa kyytiä vetää myöskin luonnollisesti tuo... Jaha, Kalle Parvinen on kuulemma spinnannut. Katsotaanpas Kallesta kuvaa. Replay Kalle Parvinen tähän paikkaan nyt. Kalle tulee sikaaniin. Siinä lähtee jarrutuksessa vaan pito irti ja siinä sitten näyttää siltä, että etupautta ja Jarmo Vasemo molemmat kuittaavat siinä Kalle Parvinen. Eli näin putosi Kalle tuon oman ajasuorituksensa johdosta kaksi sijoitusta taaksepäin. Niin kuten sanottua, niin ohituspaikat löytyy virheistä yleensä ja siinä Kallelle tuli kohtalokas virhe ja kaksi jaa saman tien lähti. Niin tosi pientä päivitystä niihin kierrosaikoihin. Kun katsotaan näitä kierrosaikoja, niin Jaakko Mikkonen, joka on siellä 6, niin on tällä hetkellä radan nopein mies ajalla 1.23.8. Nyt on sitten erittäin tiivis paketti tuo etupautta vasema Parviainen. Parviainenhan siihen spinnasi ja päästi molemmat pojat ohitse, niin tässä saattaa nyt tulla kolmen kopla. Olisi hyvä, jos Kalle tuosta vähän nyt härnäisi vasemaan sen verran, että saisi sitten vasemakin uutta pontta tuohon etupaltan ohittamiseen. Mehän emme siis tietenkään kannusta ketään kuljettaja toisia enemmän, mutta haluamme nähdä kuitenkin hyviä kilpailutilanteita. Ja Vasama tekee työtä käskettyä ja Vasama menee rinnalle, ei osu etupalttaan, mutta menee rinnalle tästä. Ja menee ohitse, Jarmo Vasama ohittaa tallikaverissa siinä ja etupaltta joutuu nyt päästämään ohitse siinä. Kalle Parvinen ei saanut hyödynnyttää kuitenkaan tilannetta sen enempää, että olisi päässyt itse isku etäisyydelle, mutta... Ja nythän se sitten tapahtuu, eli Kalle Parvinenkin menee etupaltasta ohitse. Todella huonoinen etupalta tässä kohtaa. Niin, tuolla taaempana on myös hyvä taistelukolmikko, sijat 11-14. Siinä on Teemu Lappalainen, Veijo Lahtinen, Mikko Rissanen ja Timo Peltola suht lähekkäin toisiaan, ja siinä on sijoituksia jo vähän vaihdeltukin. Voisiko etupaltalla olla ongelmia renkaidensa kanssa, nimittäin tuo ajaminen paikkapaikan on näyttänyt erittäin vaikealta, varsinkin ulostuloissa etupalttaan mielestäni ottanut takkiin sekä Kalle Parvioselta että tallikaveriltaan Jarmo Vasamalta. Ja siellä Antti Kuusimäki ja Tuomas Koskela ovat kolaroineet viimeisessä kurvissa. Otetaanpa siitä uusinta. Siinä ensin Kuusimäki osuu ilmeisesti Korpelan kanssa ja Koskela on omia aikoja spinnannut tuolla viimeisessä kurvissa ja Kuusimäki osuu häneen sitten. Kyllä, Kuusimäki kävi kääntämässä Koskelan oikeaan menosuuntaan ja näin matka jatkuu sitten Koskelallekin. Tästähän hyötyi siis Korpela, joka ohitti Koskelan. Samalla on sitten Timo Peltola muuten vetänyt seinille reilun replay-etäisyyden päässä ja on keskeyttänyt sitten. Kyllä siellä näytti, että Peltola vaan ajautui yhdessä kurvissa pitkäksi suoraan kaiteeseen.
Ja nyt jonkin kun katsotaan taas tilannetta, niin Jaakko Mikkonen siellä 6 ottaa vajaat sekunnin, tai itse asiassa tällä hetkellä tuossa etupalttaan 1.5 sekuntia viimeisimmällä kierroksella kiinni, eli on hiljalleen samassa tätä Vasamak-Parvianen etupalttaa porukkaa kiinni tuota taempaa. Jo vain, siellä on Mikkonen. Mikkonen mahtuu samoihin kuviin ja etupaltan kanssa, ja luulisin, että tuosta pitäisi ohitus suhteellisen, jos nyt voi sanoa helposti, saattaa se ohitus sieltä tulla. Mutta ei mennä asioiden edelle, siellä on myöskin siellä 8 ja 9 Kari Järvinen vastaan Stefan Ojanen. Mielenkiintoinen kaksintaistelu, siellä on uusi tulokas ja vanha konkari taistelevat samasta sijoituksesta tällä hetkellä. Ja pikkuhiljaa tilanne rupeaa olemaan se, että nyt rupeaa kierroksella ohiteltavat tulee myös eteen, että tämä on suht kapea rata, että saa nähdä, kuinka siivusti siellä pojat antaa tilaa kärjellä. Kohta puoliin Jarkko Rissisen ohitettavana Kuusimäki ja Koskela. En tiedä, onko jonkin etupaltalla jonkin sortin ongelmia auton kanssa, koska tällä hetkellä kun katsotaan, niin etupaltta elee tommosia 1-2-4 ja risata aikoja, kun muut siinä ympäristössä elee 1-2-3 ja risata. Veikkaisin rengasongelmaa etupaltaan. Mun mielestä jarrutuksissa on useamman kerran sauhunut renkaat ja ulostulossa on ollut varsin liukkaan näköistä tuo touhu. Niin ja Hannun osallistuminenhan tänään oli suht epävarmaa kisaan, koska Hannulla pamahti ratti tuossa iltapäivällä ja sitten potikoiden vaihto ja korjaus auttoi sen verran, että Hannu kuitenkin kisaan pääsi, että voisiko ongelmalla ehkä sielläkin suunnalla mahdollisesti. Niin, tämähän on välineurheilua ja tosiaan, jos ratti paukahtaa ennen kisaa, niin siinä on hieman uusi tilanne sitten ja vähän vaikeampi valmistautua, mutta kyllä tuo nyt jokseenkin kuitenkin näyttää sujuvan. Siinä on nyt sitten Jaakko Mikkonen päässyt aivan hajuetäisyydelle jopa. Kyllä mä luulen, että ohitus tullaan näkee hyvin pian. Nyt veikkauksia sen verran pystyy. Veikkaan, että Jaakko Mikkonen painaa etupallasta ohitse sikaanin jarrutuksessa. Seuraavalla kerralla, kun siihen tullaan. Ei tule. Etupaltta pitää. On pakko pitää, koska mä nyt veikkauksen tein, niin etupaltta ei saa päästä ohitse. Mutta niin vaan, Jaakko Mikkonen lähtee ulkokautta hakemaan omaa ohitusta, mutta eipä se siinä onnistunut. Katsotaan. Kovasti etupaltta joutuu blokkailemaan, että saa pidettyä oman sijoituksensa siinä. Ja ai. Mikkonen varmasti kiroilee tällä hetkellä, että kylläpäs etupaltta nyt monta kertaa vaihtaa linjaa, mutta niin se vain on kilpailutuksessa, että ei siellä kukaan ilmaiseksi mitään toiselle anna. Tullaan tänne mäen päälle ja kohta puoliin alkaa se suora yhden mutkan jälkeen, joka sitten johtaa siihen sikaanin, jossa väitin, että ohitus tulee. Katsotaan, miten meikäläisen veikkaus osuu kohdilleen. Mutta Jarkko Rissanen on tehnyt ihan hyvää työtä tuolla kärjessä. Hän on tällä hetkellä 5 pituisessa johdossa Jussi Senbom, joka on siellä 2, eli Jarkko ajelee suht varmasti tuolla ja näyttää siltä, että saattaa tänään voitto hellitä. Ei mennyt Mikkonen sikaanissa ohitse etupalta, pystyy sen kuitenkin vetämään riittävällä varmuudella ja Mikkonen tyytyy katselemaan sovivan etäisyyden päästä tapahtumia. Niin, ja nyt siellä on Turo Kiiski, on aivan Kari Järvisen perässä tuolla sijoilla 8 ja 9, niin yrittääkö Kiiski hakea nyt tuossa sitten jo ohitusta neulansilmään tultaessa?
Siellä on toinenkin mielenkiintoinen kaksinkamppailu, Latamäki Korpela, sijat 14 ja 15. Näyttää, että Korpelalla olisi hieman kyytiä enemmän ja Korpela lähtee Latamäestä ohi. Siellä sitten Rissanen osuu Latamäkeen. Ai, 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 ai. Huh, siellä tuli johtokuski vissiin hieman kovaa siihen jarrutukseen ja osuu Latomäki. Otetaanpa se Rissasta replay. Elikkä Sikania kohti tullaan siellä. Korpela ja Latomäki käyvät omaa kamppailuaan. Rissa sieltä lähtee pito, lähtee sivuluisuun siinä ja osuu sitten Latomäkeen. Niin sinne vain käy, mutta eipä Latomäkiä tuosta voi ainakaan syyttää. Ei, kyllä se näyttää siltä, että Rissanen tuli aika pitkälle tossa, että ei saanut taittua sisään tarpeeksi aikaisin tuohon Sikaaniin. Samalla sitten etupaltta ja Jaakko Mikkonen ohittavat Tuomas Koskelan kierroksella. Siinä mielestäni oli Jaakko Mikkosen ja Tuomas Koskelan välillä ohitus. Niin, nyt saa nähdä, että tuliko Jarkolle tuohon autoon jotain vahinkoa tuosta törmäyksestä, että vaikuttaako se nyt sitten tilanteeseen. Ja hetkinen, Kari Järvinen meni muuten Turakiskista ohitse ja sitten Turakiski lähtee täällä pääsuoralla hakemaan takaisin tuota sijoitustaan. Katsotaan, kuinka siinä käy ensimmäiseen mutkaan. Tullaan Kari Järvisen hienoisessa etulyöntiasemassa. Mutta niin vain Kiski tulee rinnalla. Pitkään mennään kaksi rinnan tässä ja Järvinen kuitenkin pystyy pitämään tuon ansaitun sijoituksensa. Erittäin jännittävä tilanne oli siinä. Ja tuolta taustalta semmoisia uutisia, että jossain vaiheessa kilpailua itse asiassa kierroksella 14, niin Markku Annala on myös jättänyt leikin kesken, eli nyt 4 kilpailijaa on keskeyttänyt. Ja nyt menee muuten Jaakko Mikkonen Hannu etupaltaista ohitse sitten tässä viimeisessä, ja ai, osuma tulee siinä. Viimeisessä mutkassa lähtee Jaakko Mikkonen ohitse ja etupalttaa ei sitä sulata. Päästää kuitenkin, tai joutuu päästämään Jaakko Mikkosen ohitseen ja etupaltta nyt sitten. Katsotaan kuinka etupaltta tämän ratkaisee. Ei kuitenkaan päästä saman tien revanssia sitä hakemaan. Ja luulenpa, että Mikkonen tulee karkaamaan horisonttiin suhteellisen vikkelästi. Niin, Jaakko Mikkosellahan on tällä hetkellä kilpailun nopein kierrosaika 1.23.3 ja toisena näissä nopeimmissa kierrosajoissa on sitten kärjessä menevä Jarkko Rissanen ajalla 1.23.5. Mutta sen verran nyt nuo kierroksella ohitettavat ja nuo törmäilyt on tossa... Siellä nyt etupalttaja Mikkosta on aivan pakko seurata siellä. Anteeksi, Jermu, etupalttaja näytti siltä, että olisi osunut jopa Jaakko Mikkosen tuossa jarrutuksessa. Ei vain etupaltalle kävisi etupalta tässä ja tulisi taas perään ajo. Anteeksi, oli pakko keskeyttää. Jatkappa toki, mihin ikinä jäätkin. Niin, tosiaan tuo Senbomin ja Jarkko Rissasen välinen ero oli tossa jo 4.5 sekuntia, mutta nyt se näköjään menee taas tuonne 5 sekunnin puolelle. Eli ainakaan tuo törmäys ei Jarkko Rissasen vauhtia ole hidastanut millään tavalla. Etupaltta on sitten käynyt pihalla. Otetaanpa etupaltaista replay. Ilmeisesti tuossa viimeisessä mutkassa etupaltta on jotain tehnyt ja nyt katsotaan siellä Mikkonen etupaltta tulevat peräkanaa tuohon viimeiseen mutkaan. Etupaltta vaan jättää jarrutuksen liian myöhäiseksi ja haukkaa sieltä vähän kauempaa uutta ajolinjaa itselleensä. Ei siinä sen kummempaa. Tuossa aikamoinen rako, 16 tai 6 ensimmäistä kuljettajaa on tuollaisen vajaan 16 sekunnin sisällä ja siitä onkin jo yli puoli minuuttia etupalta ja seitsemänten olevan Stefan Ojasen välillä. Ja siellä Turo Kiiski on nyt aivan Kari Järvisen perässä taistelemassa sijoista 8 ja 9.
Siellä on sitten Jesper Räisäsellä ilmeisesti kone sammunut viimeiseen neulan silmän mutkaan, ja siinä Kuusimäki ja Koskila joutuivat molemmat hieman varomaan tuota Räisäsen pysähdyksissä olevaa autoa. Mielestäni siinä ei spinnausta kuitenkaan tapahtunut, mutta jostain syystä hän vain pysähtyi siihen keskelle mutkaa. Sitten lähtee Veijo Lahtinen hakemaan ohituspaikkaa Kari Järvisestä, joka ei kuitenkaan ohitse pääse. Mitenkäs sille... Hetkinen, eikö meillä ole vähän aikaa sitten Tura Kiiski vastaan Kari Järvinen kamppailu? Kyllä vain. Menikö Tura sitten ohitse vai mitä siinä kävi? Sen verran eroa revennyt näiden kahden kuljettajan välillä. Kyllä nyt kun katsoo ripleitä, niin Järvinen... Järvisellä tapahtuu jotain. Järvinen spinnaa tuolla neulan silmässä. Osuuko Kiiski sinne vähän sitten Järvisen perään peräti siinä kaarteen keskiosassa, ja Järvinen joutui käymään nurmikolla vähän hakemaan vauhtia. Asia selvä. Sen takia sitten Veksikin pääsi siihen Kari Järvisen tuntumaan, mutta näyttää siltä, että Kari Järvinen kuitenkin näyttäisi vauhdillisesti yhä olevan Veijo Lahtista nopeampi, eikä Veijo siinä pääse mitään mainittavaa tekemään. Ja Mikkonen jahtaa nyt neljäntenä olevan Kalle Parviaisen jahtaamista ja on enää alle 200 päässä. Samalla kun Jarmo Vasama on nyt aivan Jussi Senbomin perässä taistelemassa sijoista 2 ja 3. Ja nyt näyttää siltä, että Räisänen jätti leikin kesken. Siellä on Mikko Rissasella sitten ongelmia. Hänkin on... Aha, Mikko Rissanen menee varikolle. Mitäs siellä on sitten tapahtunut? Jaahan, Mikko Rissanen ajoi suoraan omaan boksiin ja jättää leikin kesken. Eli keskeyttäneiden lista kasvaa jälleen yhdellä, ja nyt on 6 keskeyttäjää. Tane Mikkonen, Tapio Ala, Timo Peltola, Markku Onnola, Jesper Räisänen ja sitten Mikko Rissanen uusimpana sinne. Käviköhän Mikko Rissaselle sinne jotain autolle, vai oliko tuo sitten ihan puhtaasta motivaatiopulasta johtuva keskeytys? Melkein voisin veikata, että into ajamiseen vain lopahti tuossa. Sen verran siltä se näytti tälleen ulkoapäin katsottuna. Ainakin tulosmonitori näyttää niin kuin, että olisi jousituksessa vikaa, eli mahtoiko sitä autolla jonkun kolarin vuoksi sen verran hajalla, ettei enää kiinnostanut ajella sille. Ei näytä olevan kovin suuria kaksinkamppailuja missään. Itse asiassa kyllä nyt? Siellä on. Kyllä siellä on itse asiassa. Taistelee kovaa asioista 9 ja 10. Turo Kiiski ja Stefan Ojalin taistelevat myöskin siinä omista sijoituksistaan. Ja Stefan taisi Turosta painaa ohitse. Stefan on kyllä osoittanut erittäin hyvää suoritusta tässä debyyttikilpailussa mielestäni.
Ja nyt siellä Jaakko Mikkonen hiilostaa jo aivan tosissaan Kalle Parviasta sijoista 4 ja 5. Molemmista sijoituksista painostaa. Kyllä, vai mies ajatteli ottaa 2 sijoitusta tässä vaiheessa. On se aika kone, että 2 sijoitusta pystyy pitämään. Kohta puoliin Tyrelli joutuu antautumaan Mikkosen tuolle McLarenille, mikäli vanhat merkit paikkaansa pitävät. Kyllä näyttää Jaakko olevan sen verran nälkäisempi mies, että Kallen takana, että todennäköisesti nähdään ohitus jo hyvinkin pian tässä. Ja nyt Stefan Ojanen Stefan Ojasesta replay. Jotain on tapahtunut. Siellä ilmeisesti... Kyllä, juuri kun pääsin kehumaan Stefan Ojasta, niin siellä sitten vedetään oikein vauhdilla pitkin seiniä. Eli siellä taisi tuossa monttuosuudessa hieman käydä hiekon puolella ja siitä se sitten lähti se ketjureaktio, että mentiin puolelle toiselle ja lopulta seinään. Harmittava keskeytys debyytti kilpailussa. Kisassa. Ja Veijo Lahtinen hiilostaa siellä vieläkin ihan Kari Järvistä tuolla sijalla 9. Joo, ei se... Ja meinaako mennä ohi nyt neulan silmässä? Noh, minullahan oli jälleen kerran replay päällä. Jälleen kerran! Näistähän ei ikinä puhuta. Jep, jep. Joo. Parviainen Mikkonen kaksinkamppailu jatkaa elämänsä. Siellä ei kuitenkaan Mikkonen ole vielä päässyt Kallesta ohitusta tekemään. Samoin vasema hiilostaa Senbomia nyt tuolla kolmossijalla aivan tosissaan. Mutta sielläkään ei nyt ole minkäänlaista suurempaa ohitusyritystä nähty aivan hetkeen. Mutta koko ajan vasama käy siellä näyttäytymässä Senbomin peileissä, että menepäs poika edestä, täältä tullaan kovempaa takaa. Ja nyt kun vasama yrittää sikaa, niin jarrutuksessa ohitse. Vasaman auto heittelehtii pahasti ja niukin naukin vältti osuman siinä Senbomiin. Ja Veijo Lahtinen osuu nyt kaiteeseen. Otetaanpas siitä replay. Järvisen perässä Lahtinen tulee... Joutuu väistämään jarrutuksessa sen verran, että... Mennään sitten renkaisiin oikein... urakalla ja omatkin renkaat siinä sitten irtoavat. Keskeytys Veijo Lahtiselle kovan kilpailun jälkeen. Siellä Antti Kuusimäki näköjään testailee renkaita spinnaamalla tuolla ja nyt sitten Antti Latomäki kuittaa miehen saman tien. Ja häntä sijoitus vaihtui. Meikäläisen suureksi yllätykseksi Jaakko Mikkonen ei ole päässyt Kalle Parviaisesta vielä ohitse, mutta nyt on kyllä todella lähellä sitten tämän parivaljakko, kun tullaan tuohon neulan silmään ja mitäs Jaakko Mikkonen ei saa siinä kuitenkaan itsellensä. Upeasti kyllä Kalle peittelee tuota ohituspaikat tuossa edessä, että ei voi muuta kuin nostaa hattua Kallelle jo siitäkin pelkästään. Totta. Mutta tossa kun mä Jaakon kanssa juttelin ennen tätä kisaa, niin hän sanoikin, että tällä radalla ohituspaikkoja on hyvin vähän. Uskaltaisiko hän tässä
kohtaa ottaa jopa tämänhetkisen tilanteen, vai lähteekö Mikkonen saman tien sitten Kallea hiilostamaan entistä enemmän, jos se nyt tässä tehdään. Katsellaanpa hetkinen vielä Mikkosen ja Parviaisen kisaa. Siinä näyttää siltä, että Mikkonen olisi erittäin... Aha, Teemu Lappalainen tulee sitten kierroksella ohitettavaksi siinä, ja pystyykö Jaakko Mikkonen sen hyödyntämään? Eipä juuri pysty, siinä molemmat pääsevät hyvin ohitse, ja nyt lähdetään sikaan, niin näyttää, että Mikkosella on erittäin hyvä imurako siinä. Sikaan, niin tultaan, se lähtee ohitse ulkokautta. Ulkokautta menee Jaakko Mikkonen heittämällä sivu rinnalle, mutta niinhän se vain taitaa olla, että Kallellakin on siinä ihan hyvä linja, mutta ai ai, Jaakko Mikkonen kävi edessä ja Kalle Parviainen kuittaa kuitenkin itse takaisin siihen viikuu neljännelle sijalle. Ai ai, ja sitten Kalle Parviainen hieman näyttää, että olisi joku spinnaus siinä tullut, mutta eipä tullut. Ja nyt siinä kierroksella siis ennallaan. Lappalainen jäi roikkumaan siihen perään sitten ottamaan vähän poikien menosta mallia. Kyllä jälleen lähtee Jaakko Mikkonen ulkokautta kohti ensimmäistä mutkaa ja heittämällä pääsee. No, ei voi sanoa, että heittämällä, koska Kalle kuitenkin jarrutuksessa pystyy oman linjansa aina pitämään ja pitää oman sijoituksen. Ja nyt on Kuusimäki siinä edessä. Paikassa, muuten Kuusimäki sitten. Todella, ai ai Kalle! Ai ai! Kalle menee Kuusimäistä ohitse ja niin menee Jaakko Mikkonenkin. Kylläpä oli vaarallisessa paikassa kierroksella ohitettava. Ihan siinä montun pohjassa ja varmasti Kuusimäellä saattaa mennä housut vaihtoon kilpailun jälkeen. Niin, tuossa aikaisemmin kun sanoit, että nyt olisi hyvä tilanne ottaa, niin meinasin jo täydentää, että olutko olisi maistunut. Ei pysty. Vesi on hyvä juoma, mutta noita tuloksia meinasin, että voisi ehkä katsoa tulokset, tai noita siis sijoituksia. Mutta ei tässä nyt sellaiseen taida aika riittää, kun Mikkonen niin kovasti tuossa Kalle Parviaisen peesissä painaa. Muita kovin näyttäviä taistelupareja siellä ei tällä hetkellä taida juurikaan olla. Kaatuiko meiltä serveri? Meikäläiseltä katosi jokainen kuljettaja näköpiiristä. Joo, kyllä kuvayhteys lähti täälläkin. Ja nyt meillä näyttää olevan Jesper Räisänen oven takana, mutta ei oteta Jesperiä vielä lähetykseen. Ei oteta Jesperiä. Tässä on hetkinen nopealla matematiikalla. Ei ole 90% vielä ajettu kilpailusta, eli vaan millä logiikalla ne pisteet sitten jaetaan, että jos kilpailu tähän keskeytyy, niin kuka saa täydet pisteet ja kuka ei. Mielenkiintoinen tilanne. Nyt nopeasti huudan tuon tilanteen läpi ennen kuin se katoaa, eli jos kilpailu päättyy tähän ja pisteet jaetaan tästä, niin ykkösenä on sitten Jarkko Rissanen, toisena Jussi Sempom, sitten kolmantena Jarmo Vasama, Kalle Parviainen, Jaakko Mikkonen, Hannu Etupaltta, Turo Kiiski, Kari Järvinen, Teemu Lappalainen, Jani Korpela, Tuomas Koskela, Antti Latomäki, Antti Kuusimäki, Veijo Lahtinen, Stefan Ojanen, Mikko Rissanen, Jesper Räisänen, Markku Annala, Timo Peltola. Ja nämä onkin keskeyttäneet ja enää mitään pisteitä saa. Elikkä Veijo Lahti sitten eteenpäin oli keskeyttäneet. Siinä vähän innostuin liian nopeasti lukemaan, niin en huomannut, että keskeyttäneitä olivat he. Elikkä kyllä se vaan kovasti siltä näyttää, että kilpailu on ilmeisestikin päättynyt. Voittajaksi voitaneen julistaa tuo Jarkko Rissanen, ja siinä sitten tosiaan kävi niin, että Jaakko Mikkonen ei kerennyt Kalle Parviaista ohitse, joka ehkä Kallelle nyt sitten osoittautui siunaukseksi, että kilpailu keskeytettiin. Tänään on ollut paljon teknisiä ongelmia ja nyt saa sitten sukkiksekin taas vetää foliohatut päähän ja miettiä, että mitä tehdään tilanteelle. Meinaan tulosten suhteen. Siellä on muuten sitten myöskin kakkosdivisioonan kilpailu
saatu ennenaikaisen päätökseen. Eli ilmeisesti koko kilpailutoiminta on lakannut ja molemmat divisioonat ovat nyt sitten julkistusta vaille valmiit. Eli ilmeisesti nämä on nyt sitten lopulliset tulokset. Olisi erittäin hyvä saada nyt joku Kalle tai joku sieltä haastatteluun, joka osaisi kertoa meille hieman säännöistä, että mitenkä pistelasku menee. Saisitko sä Jermu houkuteltua Kallea tai Hannu etupalttaa sieltä? Mä sillä aikaa voin vaikka Jermu tuolta Niksiltä kysellä vähän kuulumisia. Joo. Elikkä, onkos meillä Jesper Räisänen siellä langan päässä yhä? Täällähän minä. Sulla oli varsin tapahtumarikas kisa. Siinä nähtiin, että lähtöjärjestys meni kokonaan uusiksi ja hetken aikaa näytti siltä, että pääsit jopa kutosruudusta lähtemään kilpailuun, mutta se ei nyt sitten mennytkään aivan näin. Mikäs siinä teikäläisen lopullinen sijoitus oli sitten lähtöruudukossa verrattuna omaan aikajosijoitukseen? Nousitko siinä virtuaalisesti? No, normaalisti mä olisin ollut 15, mutta lopulta lähdin 14 ruudusta sitten matkaan ja niin. Elikkä yhden sijoituksen nousit siinä. Mites sitten toi kilpailu, sä olit, sulla oli kovaa kilpailua useammankin kuskin kanssa. En nyt just muista, että ketä vastaan siellä. Ainakin Karjärvistä vastaan kamppailit ja sitten ilmeisesti sulla jossain vaiheessa sammui auto siihen neulan silmään tokavikaan mutkaan. Kerroppa hieman näistä. Ja ihan muutakin saa kertoa. No, mä otin ihan helvetin hyvän lähdön, koska heti 4 autoa jäi taakse ja olin jo 10 ekan kierroksen jälkeen. Sitten toisen kierroksen aikana siihen neulan silmään tultaessa mulla meni jarrutus aivan totaalisesti päin seinää. Mutta onneksi mä sain vielä auto vielä liikkeelle sieltä hiekkapaskasta, että sitten mä olin joskus 16-17 ja sitten siinä oli jo kovaa kamppailua. Mä otin sitä autoa kiinni ja rutkasti ja sitten kun oli 14 kierrosta ajettu ja olin joku 13, niin sitten tapahtui semmoista, että näytönohja jumittui. Ja sitten, no siinä ei voi enää tehdä mitään, että siinä se jäi se neulo silmään ja koitin vielä saada liikkeelle, mutta sitten tuli vielä lisää ongelmia ja pääsin sammuttaa koneen siihen niin, että tällä kertaa kävin näin, että kisa nyt ei päättynyt virheen takia, että aika paskamaku jäi suuhun. Ahaa, näytönohjan ongelmia. Siellä oli vissiin edellisessä Legends-kilpailussa taisi olla samanlaisia teknisiä murheita. Muistanko oikein? Kyllä vain. Ok, mites toi rata Donington? Kovasti tuli kritiikkiä ilmeisesti teikäläisen suunnalta. Nyt saa sitten vapaasti lytätä, minkä takia tätä rataa ei pitäisi ensi kaudella kalenteriin hyväksyä. No onhan tämä aika paska rata näillä autoilla, koska täällä ei voi ohittaa ilman, että toinen tekee virheitä, mutta mä pystyn täällä yllättävän hyvin ohittamaan. Ja sitten täällä on aika bukinen rata, että välillä ne renkaat kimpali sinne tun tänne ja välillä rengas upposi läpi tien ja kaikenlaista, että ei enää ikinä donitsia. Se mitä selostajassa tosiaan katteltiin tuossa, niin siellä useampi auto kyntää aina välillä sisämutkassa ja eturengas uppoaa sinne asfaltin sisälle suhteellisen epärealistisesti sanoisin. Aivan, aivan. Kiitoksia Jesper Räisänen. Jos jotain terveisiä haluat vielä lähettää, niin nyt on aika sille. Jatketaan ohjelmassa eteenpäin, eli viimeinen vapaa osuus. No, terveisiä lappalaisena hyvästä setupista. Auto kääntyi ja yllättävän hyvin mutkiin, että sille suuret kiitokset. Muuten mä olisi ollut tietysti missä, jos ei ollut hyvää setupia, mutta joo. Kiitos kaikille hyvästä kilpailusta aina siihen asti, kunnes näytön on jumittu ja minä lähden tässä saunaan. Adios. Adios. Ansaittu saunakäräjä siellä sitten tiedossa kotopuolessa. Mitenkäs selostajakollegani Jani Sinkkonen, mitäs siellä etupautta
Karle Parvia, niin saatiinko kumpaakaan kiinni? En tiedä, onko molemmat nyt mennyt itkemään johonkin nurkkaan tai jotain, koska kumpaakaan nyt ei näy täällä Irkin puolellakaan, mutta sen verran tästä tilanteesta tuolla Puupa huuteli, että tuota puolikkaa pisteet voisi jakaa tästä, kun nyt on ton verran ajettu. Ainakin sääntöjen mukaan ilmeisesti sitten. Itse en jaksanut lukea niitä, koska on helvetin laiska ihminen. Niinhän me kaikki. Nyt on sitten vähän odottava tunnelma tässä, että mitä tehdään. Ei ole varsinaisesti tietoa, onko ketään halukas tulossa haastatteluun vai pistetäänkö lähetys pakettiin. Siellä Järmeli kirjoittaa, että meikäläinen rupesi laulamaan. Kyllähän sekin onnistuu, jos ei mitään muuta, mutta toivotaan, että siihen ei tarvitse lähteä. Niin, ja kunhan muistat teosto, setit ja tekijänoikeudet, että lauliskelet toisten biisejä. Toisten biisejä saa laulaa, kunhan laulaa riittävästi tulkiten. Siellä ei nyt vakio haastateltavia näitä olevan oikein yhtään paikalla. Ei ole Mikua, eikä ole Tuomas Koskela, eikä ole oikein ketään. Olisiko siellä Sukkisto sitten saman tien jo neuvottelussa? Sukkahoususto on kerääntynyt ruskean reijän ympärille. Ei vaan pyörän ympärille. Ja jep. Joo, rauhoitetaan sitten taas hieman. Elikkä siellä ilmeisesti sitten kovasti pohditaan kabineteissa, että mitenkä tästä eteenpäin, millä tavalla pisteet jaetaan ja näin poispäin. Saataiskohan me nyt sitten vaikka kakkosdivarin tuloksia julkistettua. Siellä on kovasti kritisoitu, että me ei niiden tuloksia olla pahemmin kertailtu viime aikoina, mutta siihen on ihan looginen selityskin. Meillä on ollut todella kädet täynnä töinä jo ykkösdivarinkin kanssa, kuten edellisessä kilpailussa nähtiin, samoin myöskin tässä. Kyllä vain. Minäpä katson, jos tuolta Live Timing-sivustolta saisin sen tuloksen näkyviin, mutta musta vähän tuntuu, että ei onnistu. Ainakin äsken sen verran, mitä katsoin, niin sieltä puuttu puolet kuljettajista. Joo, siellä on 12 kuljettajan noteeraus ja kierroksia ajettu 0-37, että eipä taidettu saada kakkosdivarin tuloksia nyt tähän väliin. Pahoittelut siitä. Nyt vähän näyttää jonkin siltä, että ketään ei tuu meidän studioon. Että onko pojat mennyt vetään paikalliseen baariin päät täyteen, kun meni kisa persilleen ja semmoista. Että vedetäänkö homma pakettiin. Siltä se nyt vähän näyttää. Nyt sen verran yllättäen tuli tämä kilpailun päätös, että en kerinyt oikein kaivamaan mitään faktoja esille. Eli mikähän mahtaisi olla seuraava kilpailuareena? Muistatko ulkoa? No. No minullahan on tässä kalenteri esillä, eli nythän on tämmöinen mukava joulutauko tässä, ja sitten seuraava rata on 15.1. seuraavan vuoden puolella tietenkin Nyrre All Roads. Ahaa, All Roads tarkoittanee siis tuota pitkää versiota. Niin, ilmeisesti, koska kun katsotaan, niin 5 kierrosta on merkattu kalenteriin, että ei Mikkihirin radalla tulee sprinttikisa muuten. Ok, elikkä melkeinpä 6 kuukauden mittainen ajotauko, siellä pääsee sitten kinkkua mässyttämään itse kukin kupunsa täyteen. Nyt on vaikea keksiä mitään uutta spekuloitavaa pisteistä, ei ole täyttä varmuutta, ei voi spekuloida, että mitenkä pistetilanne kehittyy tämän kilpailun
jälkeen, eli varmaan parempi vaan kiittää asianosaisia taas ja pistää homma pakettiin ja lähteä nukkumaan. Eli kiitoksia Jermo ja Zoom ja kiitoksia Niksille, pääsit haastatteluun ja sitten vähän heristyksiä sinne etupaltalle ja Kalle Parviaiselle, kun ei minkään sortin vastausta kuulunut, mutta näin, meikäläinen irrottaa mikrofonin tällä hetkellä näin. Moro! Joo, kiitos munkin puolesta Zoomille tekniikasta ja Jesperille haastatteluista ja Jonkille selostuksesta ja niin edespäin. Ja ei muuta kuin hyvät joulut kaikille katsojille ja nähdään sitten Nyrrelle ensi vuoden puolella. Se on moro!